No niin. En oikein tiedä mikä päivä tänään. Olisikohan tänään tiistai. Mutta kello on 7:30 alkaa olemaan ja tässä sitä mennään. Mennään taas. Kiva sää, mutta kävin eilen tuolla Lidlissä ja vähän tekeen täydennyksiä ja sehän oli niin halpa kauppa, että piti sit ostaa vähän kaiken näköistä, muun muassa hedelmiä ja taitaa olla rinkassa pari kaljaakin. Ja kyllä huomaa, että on painoa tullut enemmän eilisestä. Välttämättä ei jatkossa kyllä tee sillä lailla, vaikka olisi kuinka halpaa. Mutta kuitenkin noissa kylissä, jos on oikein pieni kylä, niin ne hinnat saattaa olla moninkertaiset jonkin Lidl-hintaan verrattuna. Mutta ei kyllä mitään järkeä, ei kantaa kaljaa ja hedelmiä. Mutta ei minä niitä kyllä veneenkään heitä nyt. Että nyt otetaan sitten virheestä oppia. Hieno keli täällä on. Ja vähän tommonen tuuli puhaltaa, että se paita on märkä selästä. Ja niin, että jos pysähtyy nyt, niin vähän voi tulla kylmä. Vähän huono paita, mulla on ekaa kertaa nyt tää pitkä hihanen ja tää ei oo kyllä hengittävä. Pitää vaihtaa se kohta, kun tuo aurinko vähän tästä vielä nousee. Maisemat on hienot. En tiedä mikä vuori viiva tuolla menee. Joo. Semmosta. No niin. Nauhojen höllentämistä. Jalat alkaa turpoa. Aina pari kertaa päivässä näitä joutuu löystyttää, kun ne alkaa turpoon. Niin kuin toi koko jalka. Varsinkin kun tullaan alamäkeen, niin se turvottaa. Mitä ton kävelemisen vaativuuteen tulee täällä, niin ylivoimaisesti vaativin juttu on kun on tämmönen alamäki, joka menee pitkään alas tälläin loivasti. Kyllä jyrkäkin alamäet tietysti, mutta tämmönen, joka menee pitkään laskeutuu, niin tää ottaa polviin ja pohkeisiin sillä lailla, että välillä irvistää, kun näitä laskeutuu. Katsotaan, pitääkö jossain kohtaa, kun matkaa vielä on jäljellä, niin jostain hankkia polvituet. Se jää nähtäväksi. Mutta niin. Voisi kuvitella, että olisi ylämäki hankala, mutta se ei ole. Että mieluummin menee vaikka ihan jyrkkääkin ylämäkeä kuin tämmöistä alamäkeä. On tultu noin 13 kilometriä ja tää alkaa etsiä jotain varjosta lounaspaikkaa. Aurinko alkaa olla jo tuolla korkealla. Lämpöä alkaa piisaa taas. Tosiaan noin 13 kilometriä on tultu ja vajaa 9 on edessä ja seuraava paikka on Los Arcos. En osaa niitä espanjaksi lausua, mutta kirjoitetaan Los Arcos.
Katsotaan, nyt tulee lätäkköä. No niin, tämmösen. En nyt saanut ihan varjoa, mutta ei se haittaa. Nyt valmistetaan tässä maassa istuen lounasta. Huhhuh. Joo. On jamonia, eli siis ilmakuivattua kinkkua ja sitten on vähän paprikaa ja nektariinia ja missäs mun juustokin johonkin mä laitoin juustokin tuolla. Vuohenjuustoa. Jamon serra, niin kuin jamon curado. En tiedä mitä eroa sillä on siihen serran. Valmistellaan tässä patongit. Hohohoho. Semmonen patonki meinaa. Huhhuhhuh. Alkumatkasta vähän kadutti, kun tuli ostettua paljon tonne Red Bull'n eilen, mutta tässä kohtaa ei enää kaduta. Huhhuh. Kyllä maistuu. Ja sieltä tuleekin mun perässä tuleva vaelta. Mutta tästä menee jatkuvasti. Lurps. Ja jotenkin tässä kohtaa kilometrejä niin alkaa toi kuumuus ja ajatukset ja näin niin alkaa meneen semmoiseen ihmeelliseen tilaan, että vähän niinku tajunta niinku menee, en mä tiedä hämärtyy, mutta menee semmoiseen transsimaiseen tilaan. Etenkin silloin, kun se on näin kuuma päivä kuin nyt. Ja jalkoihin sattuu aivan hulluna. Mutta joo. Olisikohan joku tähän uskaltaisi veikata. 6 kilometriä. No niin. Siellä se ensimmäiset talot Los Arcosista häämättä. Oliko se 21,4 kilometriä. Huominen hirvittää tosiaan, kun on 29, jotain. Että se on kyllä tähän asti pisin on 24, niin se kyllä vähän hirvittää. Mutta katsotaan. Mutta Los Arcos. Kylmä kalja mulle, kiitos. Kukolle kuuluu. Onko se vihainen kukko? Täältä pitäisi nyt sitten löytää majatalo. Ei ole kyllä. Ei ole nyt tietoa vielä, mutta kaipa se jostain tästä löytyy. Tää kattoo varmaan kuukkelista.
Tuolla muuten näkyy tää, että miten täällä suunnistetaan. Tää on aika hyvin merkitty tää Camino Frances. Täällä tässä näkyy nää. Mä en nähnyt oikein tämä kuva, mutta keltainen nuoli ja sitten tuolla on toi simpukkamerkki, niin näitä pitkin harvemmin edes tarvii karttaa katsoa, että menee vaan niiden mukaan. Joo. No niin, edetään majapaikkaan. Löytyihän se majatalo 8 € maksaa. Litlin olut auki, jota mä kannoin 20 kilometriä, 22 kilometriä. Yes. Jalkojen teippailua näihin kuviin ja tunnelmiin. On va où là? Il était marqué quoi, le parapluie là, Raymond? Ah.